No nyt se näytti kuitenkin yhden puolen. Niin. Tää oli hyvä, että näytti. Ja tää laukaisee. Joukossa se myös tiivistyy. Ja tää joukko osaa olla tosi tyhjä. Mau kissi! Kissi, kissi! Kissi! Elikkäs katsekontaktia olet harrastanut. Tuo mustan kanssa ainakin, koska se tuijotti tänne, ei, tuli pois sieltä, komentaa sua, katso silmiin. No niin, anna. Joo. Anna se, mitä hän haluaa. Joo. No, sehän ei ole hyvä asia. Mm. Joo. Kannustaa sitä. Kaikkihan sitä tekee, 95%. Niin. Mutta kukaan ei ajattele sen tarkemmin, kun se on ihmislähtöistä, ei koiralähtöistä. Niin. Ja sitten siitä tehdään mukaan koiralähtöistä, mikä niin on kauhean ristiriitaista. Ulkoilutus on niin kuin mulla se ihan suurin ongelma, että tappeluit on harvakselta. Mä oon päässyt aina sinne väliin. Et tässä oli nyt keväällä oli tilanne, että mä jouduin näiden kahden väliin. Yleensä siinä, missä toi lopettaa, mutta se olikin nyt tällä kertaa sitä mieltä, että ei muuten riitäkään. Joo. Ja jouduin ottaa ton väliin ja työntää samaan aikaan toista pois, niin tää nappas ranteesta. Niin justiinsa. Reikki. Ihan. Hyvä, tulkaa vaan siihen näkyviin. Olinko hyvä, niin tuli tuolla ryhmä katsoa. Oletko tyytyväinen nyt? Joo. Eli tämä on sen katsekontaktin aiheuttamaa. Ne tekee töitä ja sitten katsoo, että oliko hyvä. Ei justiin. Me pikkasen tuonne vasemmalle. Nyt seiso siinä. Pysy siinä vain. Tätäkään jotenkin alkaa varautua ihan joka suuntaan nykäsyihin. Joo. Sattuneesta syystä. Hyperaktiivisuuden olosuudestaan irti. Joo. Että se, että se on kaiken tämän ajan niin kuin kestänyt sitä, että se ei ole päässyt irti vapaana juoksemaan. Joo. Vaan ihan varmaan, että se niin kuin pätelee pitkin se. Niin, Malinoissin omistajat ahattelee. Ja lähellä vähän niitä.
tuota hihnamaa. Noin, jatkapa. Mä luulen niin. Jos se on epävarma siinä.